täällä suurin osa yleisöstä on nuoria tai nuoria aikuisia. Tosin koko ajan enemmän ja enemmän varttuneempaakin väestöä alkaa löytämään täältä mielenkiintoista sisältöä. Ikääntyminen vaikuttaa meihin monin tavoin, niin kehoon kuin meidän mieleen. Myös alkoholin vaikutukset meidän kehoon muuttuu samalla, kun ikää tulee lisää. Alkoholin käytön riskirajat on laadittu työikäisille miehille ja naisille. Ne on hyvin yksinkertaistettu malli siitä, Miten meidän kehomme kestää alkoholia suhteellisen normaaleissa olosuhteissa? Alkoholin käytön sietokyky alkaa laskemaan vähitellen jo 3-40 vuoden iässä. Nelikymppisen keho ei kestä enää niin paljon alkoholia kuin kaksikymppisen keho. Vanhemmiten krapula tuntuu pahemmalta ja pienempi määrä alkoholia saa olon aikaisempaa sekavammaksi. Aikuiset ihmiset yleensä laskee kulutetun alkoholin määrää, huomatessaan sen aiheuttaman entistä enemmän ongelmia. Tästä syystä alkoholin sietokyvyn laskemista ei välttämättä edes tietoisesti huomaa. Sietokyvyn laskeminen saattaa tulla yllätyksenä esimerkiksi eläkkeelle siirtymisen jälkeen. Uutta eläkeläisten vapaa-aikaa saattaa käyttää entiseen tapaan juomalla, mutta yhtäkkiä alkoholi aiheuttaakin enemmän ongelmia. 65-vuotiaan sietokyky on noin kolmas osa terveen 20 sietokyvystä. Sietokyvyn laskiessa myös kulutuksen pitäisi laskea. Aikaisemmin aterian yhteydessä nautetut viinilasilliset saattaa olla jo liikaa, vaikka varsinaista humalahakuista juomista ei harrastaisi. Sietokyvyn laskeminen perustuu moneen tekijään. Yksi on kehon luonnollinen kuivuminen, jolloin meissä ei ole enää niin paljon vettä laimentamaan alkoholia. Myös erilaiset sairaudet laskee alkoholin sietokykyä, ja erityisesti verenpainesairaudet alkoholin kanssa ei ole kauhean hyvä yhdistelmä. Eläke-iässä myös ihmisen hermoston toiminta heikkenee. Tämä johtaa yllättävää kyllä krapulaoideiden vähenemiseen. Krapulan puuttuessa myös alkoholin käytön haittoja voi olla vaikeampi huomata. Humala lisää myös kaatumisriskiä, mikä heikentyneen luuston kanssa voi johtaa jo. Ihan uusiin ongelmiin.